kuka on Sointuporin puoliso? Puoliso? Luuleekohan jengi, että mä oon naimisissa? Voi olla. Mä niin. En tiedä. Onks sä? No en vielä, ei oo kosittu. Vink vink, jos Tomi katsot tätä, niin anna mennä vaan. Sua niinku kiinnostais avioliitto, että sä oot avioliitto myönteinen. No kyllä, silleen, että kyllähän niinku ilman sormusta ja papereita voi niinku elää, mutta kyllä mä oon silleen miettinyt, että me ollaan kuitenkin sen verran pitkään oltu, että jos hän nyt kosis, niin en mä kieltäytyis.